tekee mulle? Oi Pete sattaisi puretuskille, näytä mistä sut on vittu! Sä oot tänään sisupala! Ja ei mä omaa Pete, mä tää ittari. Morrotsino! Morrotsino on nyt offline vittu helari. Oli aikakin vittu. Kun piti mennä nukkuun kun äiti kuuntelee jotain vittu setapia. En tiedä mitä. Lähes kuuntelee vittu setapia, step-upia vittu, mikä se on? Mikä se on? Step-up, mikä vittu sano? Dubsteppi, ei setappi vaan dubsteppi. Sori meni vähän sanat kierroon niinku mun silmätkin menee kohta. Niin negatiivella on tämmönen rillit vittu oikeesti suoraan nyt ja saat... Aina huomen hippo. Что же? Aina huomen hippo. Nousee, me tarvitsen... Mora! Mitä vittua sä Artsi teet? Artsi vitun nörtiälle moras väkisen tää kiusamis vittu helari saatana! Vittu sä oot paska! Negatiivi sä oot koko ajan vika! Sun rillit on niin vitun vinaset sä et... Päästä destroy! Sä luulet, että toi on joku vittu haagu! Vittu sä voit vetää snipulasia koko peli, jos sä osaat. Ai niin, et sä osaa, kun sun rillit on niin vitun vinos, että kävelet itään ja länteen. Kävelet meille, adioida, kun sä painat sprintinappulaa. Vittu sä olet paska äijä. Vittu negatiivista, että sä kilkamia, mä lupaan. Huomen tulee. Smash Nippiltä nyt on. Nyt tulee. Negatiivelle viesti Smash Nippil. Sut on kikattu klaanista vitun rillipölle. Et se negatiivinen, ei vittu surma. Se reikkää vitu huora saatana. Vitulla voi, joskus meillä tehtäilläkään myös näin vittu. Jaa, Pete näytä mistä tuloa. Pete heittää settiin niinku vanha Esko Talos vittu. Noni Esa Tikkanen, näytä. Ei vittu sikä, ei pysty meillä ollaan niin. Rikki! Pekka trikkikuna. Rikki on suo. Ei vittu nörtti juoksi se TK päälle. Mitä pisteitä osti? Ei vittu! Toni. Rikki! Toni. Joo! Ei vittu! Toni. Rikki uusi TK! Toni. Pääs palas! Toni. Mitä? Mitä laatuuta osti? Jaa? Mitä pisteitä osti? Mulla on koppi 24. Alas kukaan. Koppia, en mä tiedä onko tää hyvä, mä vedän vaan shotguneen. Ykkösellä alas silleen. Teet reijän tähän avattua ja vedät ykkösellä, mä voin näyttää joku päivä kun mennään jotain vittu. Mulla En mä näytä sulle mitään vittu ryypätää vittu. Mulla hyvä. No, mä saan sama alastel. No niin, negatiivinen näytä missusta! Aina sulla rillit kiinnost, että sais tuumaa! Negatiivinen kääntiin viikoksi, niin katsotaan saatte GVK. Tiedätkö mitä tarkoittaa kämppiminen? Ei vittu, älä nyt russi! Negis! Harry Potter, kuunteleeko? Potteri mene sinne vittu haukulle! Sinne minne Swaggy menee, mene sinne nurkkaa kämppiin! Nurkkaa kämppiin! Nurkkaa kämppiin, hyvät Sino! Menkää nurkkaa kämppiin! Swaggy russi! Sino, anna negatiivinen jäädä vikoksi, katsotaan osaako se mitään vittu! Se ei osaa yhtään mitään, se ei osaa vittu raitit taitiin! No niin vittu paska, et ees tiedä miten vittu rikotaan ikkunat houkuus! Se on niin vitun huono! Nyt sä klikkoppaa! Swaggy älä kuole, se on tuli hitmarker, me pilo! Russittiin kiittari! Swaggy näyttää settiin! Liippaa pari... Loppu nauru. Toni on tuppa. Negatiivaa menee klaanin vittu paskin! Paskin! Vittu P-A-S-K-A! I-N vittu paskin! Negatiive, sä olet paska! Vittu rillipölle, saatana helari! Ette sä osaa vittu tehdä DGtä! Joo! Nyt negatiivat naisi. Nyt tulee heavy orava heavy jee vittu! Mikä liian vittu onkaan?
Vete, duidon! Pureskil! Negatiivinen kämpi! Otas vete kuolee! Voihan räkkä! Mikä säkä! Voi ei! Aha. Mii vittu sä nousta ylhäällä vittu monen? Vittu mä oon kännissäkin kveksta. Vittu mä oon sulle yhtään mitään Larri. Ime munaa. Vittu huora saattana. Ne vittu juo toiselle puolelle huutelee vittu läski. Tuu yhtään mun ikkunalle vittu huoraa saatana. Vittu akka tuohaavi. Vittu me on vaan yhtä niin. Vittu. Search and destroy. Rattile vittu sä oot paska, tee se vittu kilkami! Mikä vittu? Hyppää nyt kuuseen pelaa ääneen! Mä pelaan nyt tänne, et ne pois! Et sä ties mikä on tricksotti saatana! No mikä se on? Ihan paska vittu! Oh! Kato nyt, Miro heittää settiin! Nyt ei lähtee! No. Lorea julikko mieleen, nousu alas. Hyvä. En mä pysty vaihdolla tulla. Ampukset. Vittu meillä. Tonne tuuttaa ei kauan. Oho. Haluan tänään. Noniin. Jos mä en saa yksi TV-koita. Siinä on yksi. Прикрой меня, я должен перезарядиться! Tuolla. Меняю обойму, магазин! Заряжаюсь! Заряжаюсь! Меняю обойму, магазин! Меняю обойму, магазин! Прикрой меня, я должен перезарядиться! Прикрой меня, я должен перезарядиться! Прикрой меня, я должен перезарядиться! Aha. Toni ei huutamassa ja nyt. Miro. Mitä? Moi. Moro moro. Toni lava. Se meni juomaan vähän lisää ja tulee takas myöhemmin. Ei. Mitä?